Siinä on jo valmiiksi pysäytyskuva, ei kun pidätyskuva vanhasta noin kunnon metsämän, mutta vanhasta metsämän sedä. Nyt se poliisi sitten muisti minua. Tuo Helsingin poliisi niin laitto. Pidätysmääräksi. Katsotaanpas mitä tässä. Nyt se on minäkin on poliisin vanha tuttu. Nyt mulla on jo. Ei ole raitapaitoa kuin aluspaita, mutta sehän on vankeinhoito virastossa, niin kävi aluspaitakin. Tosiaankin nyt poliisi, niin katsotaanpas minkälainen paukku tuli. Siinä on. Helsingin poliisi on vielä. En ole Helsingissä käynnäkään, niin laittavat. Joo. 21.2. Niin on 20 on päivätty tämä, eli eilissä öylen. Ja tässä on ylikonstaapeli Kirsi Alahaavisto on tämän allekirjoittanut. Luetaanpas tämä. Mikä rikos on ja minkälaisia rikoksia on tullut tehty. No niin. Joo. Kirjallinen huomautus. Poliisi suorittaa liikennevalvontaa myös automaattisia valvontalaitteita käyttäen, jolla voidaan mitata ajonopeuksia. Valvontalaite on havainnut lievän ylinopeuden ajoneuvolla, jonka omistaja, haltija, tilapäinen käyttäjä te olette. Tapahtuma liikennerikkomus, rikollinen, huippuammattirikollinen tuli minusta. Ajoneuvo Mercedes-Benz 4D Sedan E200D. Rekisteritunnus FPS 223. Aika 19.2.2020. Kello 22.22. Teko rikoksen tekokunta Heinävesi. Minä olen tältä Tuhnemeltä levitän rikollisuutta Heinäveille. Kyllä ihmiset kun näkyvät kun minä ajan Mersulla niin panot ovia lukkoon ja haulikolla ikkunasta, jotta nyt ajaa rikollinen. Paikka, valtatie 23 Lajunlahti 1. Sallittu nopeus 80. Todettu nopeus 83. Te olette ajoneuvon rekisteriin merkitty omistaja, haltija, tilapäinen käyttäjä. Minä olen omistaja, minä omistan Mersun. Köyhäkin omistaa Mersu. Sekin on rikos. Sakon ja rikesakon määräämisestä annetun lain 754/2020 3. luvun 23. pykälän mukaan, milloin nopeusrajoitusrikkomus on olosuhteet huomioon ottaen vähäinen, voi poliisimies, tässä tapauksessa poliisinainen, voi poliisimies muihin toimenpiteisiin ryhtymättä antaa kirjallisen huomautuksen. Lain mukaan huomautus voidaan lähettää ajoneuvorekisteristä ilmenevään osoitteeseen, eli siis minulle. Tämä huomautus ei aiheuta muita seuraamuksia, eikä tämän tarvitse ottaa asian vuoksi yhteyttä poliisiin. Poliisi kehottaa tapahtumien hetkellä kyseistä autoa kuljettanutta henkilöä noudattamaan nopeusrajoituksia, koska vähäinenkin ylinopeus on liikenneturvallisuusriski. Tämän minä allekirjoitan, näin on. Siellä on vielä sitten noudataan nopeusrajoituksia. Oikealla ajonopeudella on suuri merkitys liikenneturvallisuuteen. Esimerkiksi keskinopeuden alentaminen 3 km/h tunnissa maantiellä 80 tai 100 km nopeusrajoitusalueella vähentää henkilövahinko-onnettomuuksia noin 10%. Todettu nopeus on saatu aikaan vähentämällä mitatusta nopeudesta tekninen varmuusvähennys 3 km/h tunnissa. Eli mulla on mitter on näyttänyt 86 sillä. Tai on ollut tuo, muistaakseni 87 on siitä tullut jo rikesakko.
jonka olisin ansainnut ja vankiloon 10 vuotta vähintään. Tämä on tämä aika lievä rangaistus minulle, jota kunnolla tänä ruoskia tuota paallun sitten ja ruoskia, niin on tämä on minulle oikein. Joo, Helsingin poliisilaitos, poliisitalo 2, Pasilan raitio, 11 PL 11 00241, Helsinki. Poliisin liikenneturvallisuuskeskus on laittanut. Köyhälle tämä. Näin se on, tämmönen rikollinen elämä alako mulla nyt. Näin kävi, ei auta mikään. Minä huomasin, kun se välähti. Ja silloin minä olin radioon, nimittäin räpläsin. Se ei ole mikään peruste. Aina pitäisi noudattaa nopeusrajoituksia. Ja siinä lipsahti. Tuo Mersu on siinä on niin valtavat tehoreservit, jotta se hyökkää heti, kun ei vahi sitä, niin sehän hyökkää heti niin huippunoppeuteen. Niin. Siinä se lipsahti nyt sitten. Olin varma, että nyt tuli sakot. Mutta ei tullut sitten näköjään ihan. Ei tuo Mersun metter ei ihan näytä oikein. Arvelin, jotta se on siinä saattaa olla rikesakko tullut, mutta ei sitä sitten tullutkaan, vaan näin alaku huomautus ja 10 raipa iskua, jotka toki ansaitsisin, niin, kun ei tullut. Olisi pitänyt rankaista kovemmin kuin ketään koskaan. Siinä se on se lajunlahti. Siinä on heinävetäjällä sitten tuo putukan suoran, kun tullaan Karvijoon päin, niin siinä tiellä piässä on se mäen takana on tuo se kamera. Niin on tuhansia kertoja käytännössä ajana siitä ohi ja nyt räpsähti. Nyt se räpsähti. Siinä niin, että kaikki rikollisen elämän aloita rikollisen elämän nyt. Ja jotta kohtalon ivaa, jotta vanhalla 25 vuotta vanhalla dieselmersulla, niin sopi huomautuksen ylinoppeudesta. Joko se on sen merkki, joko minä olen helvetin huono kuski, tai sitten mersu on helvetin hyvä auto. Valitkaa, tehkää valintanne, tehkää se nyt. Oikein vastanneiden kesken arvotaan 500 000 euroa ja uusi S-mersu. Nyt vielä pidätyskuvaa sitten tähän. Helvetti. Sitten minä kadun sitä syvästi. Kadun sitä. En aja koskaan enää ylinopeutta. Noi, nyt on katumus, on suo katumusharjoituksia. Parannan tapani iäksi. Lopetan rikolliset elämät eri munkiksi. Tiipetti. Rikokset ovat kohtaltani nyt ohitse. Semmonen tuli. Lavantaa uamun. Järkytys on tämmönen. Rikollisen elämän aloitus. Rikollisuuteen luistui. Metsämän suistui rikollisille teille. Siinä on tuossa. Sieltä tuli kirja.
hermupaukku tuli sieltä. Lopuksi vielä niin tämmönen, mutta tosiaankin ylinoppeus ei ole leikin asia, eli minä yleensä ajelen rauhallisesti, mutta nyt se tämmönen niin tuli rikos tehtyvä, niin hirvittävä asia, niin kyllä todella järkyttynyt on minä. Se on mersu, on semmoinen ne valtavat tehoreservit, niin se syöksyy heti, jos sekunninkin käännät pian, niin se heti on 200 kilometriä tunnissa on mitta. Heti pitää aina olla valmiina, jos ajatta mersulla, niin näin siinä voi käydä. Ja lopuksi vielä pitäytyskuvaa sitten kunnolla sitten.